Hepparalla. Siinä se kuulkaas nyt on valmis. Ruusutaruurit, neulet, takki. Siihen on käytetty seiskaveikan pionia päävärinä ja sitten luonnonvalkoisella tehty noin kirjoneuleet. Olen ihan oikeinkin tyytyväinen. Tyytyväinen tohon takkiin. Toki tietysti tämmöiselle reitevälle, persevälle ihmiselle, niin kuin minä, niin olisi ehkä kokoja voinut olla vähän enemmän, mutta sanotaanko, että kun ton nyt kasteli ja sille raivokkaasti venytteli ja pingotti, niin ihan hyvin siihen tuli koko lisää. Tosin kirjoneule kohta ei mene kiinni mun lantion kohdalta, mutta enpä mä nyt yleensäkään ne ole takkeja pidä kiinni ylhäältä alas, että sillä laitoin vain 3 nappia tuohon muutenkin. Kaiken kaikkiaan takin tekemiseen meni pikkasen, olisiko päivää vai 2 vajaa pari viikkoa. Et silleen kuitenkin, kun alkuun pääsi ja selvitti aivojuminsa, niin ihan nopee työ. Toki tietysti mulla nyt tällä hetkellä ei mitään muuta ole kuin aikaa, niin pystyy käyttämäänkin päivästä aika paljon neulontaan. Mut otetaan vähän lähikuvaa. Napit löytyi tuolta omista varastoista. Mun mielestä natsaa aika nätisti tohon lankaan. No, tää oli mun ensimmäinen kirjoneuletyöni vuosiin. Niin sanotaanko, että jälki on kyllä sen näköistäkin, mutta välttää mulle ihan hyvin. Että niin kuin ihmeen hyvin se onnistui kaikesta huolimatta. Et alku oli hankalaa, mutta kylläpä se siitä. Ja kuitenkin tää kun tosiaan tehty, niin se on semmonen peruskäyttötakki, että tulee käytettyä sitä sitten ihan varmasti tässä, kun kesä koittaa ja toivottavasti päästään vähän liikuskelemaan tuolla ulkonakin muutakin kuin kauppaan ja kotiin. Joo, semmonen sellainen pomppa, että niin kuin, no voi olla, että jos tässä nyt mitään kesälomaa mulla on, mutta siis kesäkuun koittaa, jos pääsee mökille, niin sitten ehkä jossain vähän kivemmassa paikassa valokuvata tätä, mutta tällä hetkellä nyt niin kutsutusti äitipuolen päällä työhuoneessa, joo, mallinukki on ruvettu kutsumaan äitipuoleksi, niin siinä se äitipuolen päällä roikkuu. Semmonen, mutta hei, jatketaan huomenna taas uudella videolla. Nähdään, moi moi!